Kuinka paljon haluaisit tuota sitruunakuorta? Musta tuntuu, että siitä... Sillä tunteella. Tai silleen niin kuin rakastunut kokki. Rakastunut kokki laittaa, joo. Tervehdys. Tässä on Sunan kanssa keittiössä. Kuluttajaliiton nyt jo tuttu ja turvallinenkin jakso. Ja tämähän menee niin, että minä kutsun tänne keittiön kanssani erilaisia henkilöitä, poliittisia hahmoja niin sanotusti, Juhan kanssa kokkailemaan. Eli tällä kertaa meillä on vieraana Atte Harjanne, Vihreiden kansanedustaja, eduskuntaryhmän puheenjohtaja. Ihanaa, että olet tullut meidän kanssa keittiöön. Olet rohkea, kun tulet tänne tekemään meidän kanssa kotiruokaa. Kiitos kutsusta. Kiva olla täällä. Ja, tykkään syödä ruokaa ja pitäisi myös kokata, niin se on ihan mahtavaa olla täällä. Mahtavaa. Ja sitten paikalla on Juha Peurin pomo, meidän Kuluttajaliiton pääsihteeri. Moi. Ja minä olen siis Suna Kymäläinen, kansanedustaja SDP:stä ja myös Etelä-Karjalan kuluttajien puheenjohtaja. Ja tänään me kokataan kasvisruokaa alusta loppuun, mutta ei täysin vegaania. Tässä on myöskin voita ja kermaa muun muassa tänään matkassa, eli noita maitotuotteita. Tehdään tuollainen kevyt sitruunainen parsakeitto ja sen kaveriksi nyhtösämpylöitä. Ja sitten tehdään vielä jälkiruoksi sitten tuommoinen nopea mansikkasorbetti. Nam nam. Ehkä jaetaan niin, että ensin otan itse noi parsat ja annan Atelle tehtäväksi ruudutella noita sämpylöitä. Ja mulla kulkee tässä aina tällainen ruokahävikki-teema ja nyt tässä on hyvä esimerkki, että jos on vähän kuivahtaneita sämpylöitä tai leipää, niin tämähän voisi tehdä niin kuin kokonaisesta ranskan leivästä tai mistä tahtoja tai sitten näistä sämpylöistä. Ne ruudutellaan ne ensin ja sitten tehdään siihen sellainen täyte. Käytetään niitä sitten uunissa ja se on mukava lisu sitten tuollaiselle kevyelle keitolle, tulee sitten vähän purutuntumaakin. Pakko muuten sanoa, että tiesittekö te, että suomalaisilta kuluttajilta jää jopa 500 miljardin euron arvosta joka vuosi menee hävikkiin ruokaa. Siis se on ihan käsittämätön määrä ja varsinkin kun miettii, että nyt kun inflaatio laukkaa, niin se hinta vaan todennäköisesti kasvaa, jos se hävikin määrä vähenee. Joten senkin takia tästä on aika tärkeä puhua. Joo, siis mikähän harmitaan enempää kuin heittää ruokaa pois. Sun pitää ehkä kertoa mulle, mitä tarkoittaa sämpylän ruuduttaminen. Minä näytän sinulle ja tehdään tähän pintaa, että sitten sen verran syvälle kuitenkin, kun me tehdään se juustosta ja voista ja muusta tähän sitten mössö. Niin, ja silleen sitten tiedätkö, kun näitä otetaan näin, niin sitten tulee kiva palaa, jos nyhtää sormin. Mulla on ollut semmoinen niin kuin toive, että joka päivä elämässä tekisi yhden pienen asian, jotain, mitä ei koskaan aikaisemmin tehnyt. Ja nyt tämä tulee tämän sämpylän ruuduttamisen niin kuin kautta tänään tehtyä. Että... Joo. Voitaisiin keskustella sun kanssa näistä vihermerkinnöistä ja ylipäätänsäkin tuotemerkinnöistä ja nämä viinit yllättävän paljon. Sisältää myöskin keskusteluaiheita ja erityisesti meidän Juha on näihin viinien merkintöihin perehtynyt. Onneksi meillä ei tätä nyt niin paljon ole, että ainakaan tämä viini ei näy lopputulokseen saatte, että niin paljon ei. Niin pahakseen. Yhdestä pullosta meille jaeta, että ollaan pulassa sen kanssa. Joo, viinistä. Joo, viinistä siis se, että näissähän ei lue lainkaan, mitä nämä sisältää. Tässä mä oon ainakin tottunut siihen, että kuluttajalla on mahdollisimman laajasti, ainakin pitäisi olla tietoa siitä, että mitä ne syö ja juo. Ja senhän takia meillä on aika vahvaa lainsäädäntöä siitä, että jos sen tuossa vaikka kun kokispullon tai sä ostat oikeastaan mitä tahansa pakattua elintarviketta, niin siellä lukee, että mitä se sisältää. Mutta kun katsoo sitten viinipulloja, niin täälläpä ei olekaan sitä perinteistä, että tämä sisältää tätä ja tätä. Sehän sitten saattaa johtaa siihen, että moni kuluttaja luulee, että no se nyt on, eihän sen tarvitse, kun siinä on vaan sitä viinirypälettä. Ja that's it. Mutta tämähän ei valitettavasti pidä paikkaansa. Tietenkään nyt jokaista yksittäistä viinistä ei mene sanomaan, että minäkään voisin nyt en tietää, että mitä juuri tämä kyseinen viini sisältää, vaikka haluaisi sen tietää. Mutta esimerkiksi me tiedetään se, että monet valkkarit ei välttämättä ole esimerkiksi vegaanille suotuissa, siksi pitää olla erikseen vegaaniviini, jos haluaa. Eli täällä on myös eläinkunnan tuotteita sisällä ja se ei tietenkään niin kuin ole välttämättä, moni ei ymmärrä sitä.
Ja sen takia me ollaan vahvasti puhuttu sen puolesta, että kaikissa elintarvikkeissa, pakatuselintarvikkeissa pitäisi olla selkeät merkinnät, mitä ne sisältää. Joo. Tässäkin pullossa nyt, jos tätä tarkastelee, te ette tietenkään sitä näe, mutta tässä ilmeisesti on niinku merkintä, että on vegaani. Kyllä, että täällähän sitten tässäkin pullossa lukee, että sisältää sulfiitteja. Se pitää olla muun muassa allergiasyistä, että joillekulle se on tärkeää. Mutta kyllä sanotaan näin, että se on aika mennyttä maailmaa, että ei ole avoimesti kerrottu, että tämä pullo sisältää nämä raaka-aineet ja piste. Ja sitten jokainen itse päättelee, että haluaako sitä vai eikö halua sitä. Ja toinen asia, mikä toivoisin vahvasti tänne, että mikä on ne ravintoarvot. Ja ilmeisesti siinä taustalla on se, että viinilobby on aika vahva Euroopan unionissa. Sattuneessa syystä meillä on suuria viinimaita tässä meidän yhteisössämme, mutta olen kuullut ja ymmärtänyt, että tähän olisi tulossa kuitenkin muutosta, ja toivotaan nyt, että se muutos menee hyvin perille asti ja kuluttajan kannalta järkevästi. Joo. Tämä olikin mulle itse asiassa uusi, että viinit on tällaisessa näin poikkeuksellisessa asemassa saanut olla. Itse asiassa tämän jäljiltä, kun on joskus tämän Juhan luennon kuullut, niin sen jäljiltä niin on ostanut vaan vegaaniviinejä. Tähän voisi laittaa tuolta ehkä 2/3 siitä juustomurusta. Tuossa oli kanssa se. Tähän? Joo, tänne. Mm. Ja sitten laita tunteella basilikaa ja oregano. Sanoitko se tunteella? Tunteella. Toi on hyvä. Eli nyt me tehdään siihen nyhtöleipään täytettä. Siellä oli noin 100 grammaa voita. Sitten siinä on tuo, mitähän me nyt sanoisin, sitten 200 grammaa, ehkä vähän yli tuota juustomurua. Sitten tähän tulee basilikaa ja oreganoa kuivattuna ja pilkottuna nyt tätä persiljaa. Ja tuosta laitetaan vähän myös tuota sipulia, mutta loput sipulit käytetään tuohon. Tuli todella tunteella. No niin. Mahtavaa. Kohta selviää, että millä tunteella. Kiukko. Hyvällä tunteella. Eikö sitä sellainen sanonta, että jos ruoka on hyvin suolasta, niin kokki on, oliko se kiukkunen vai? Vai mikä se oli? Oliko se äkäinen vai? Äkäinen. Mä tiedän, jos on niinku tosi huonosti maustettu, niin sitten tulee ne äkäisiä syöjiä. Niin, kyllä joo. Mä muistan, jotain jossain vaiheessa oli, että kokki on rakastunut, jos on jotain, mutta mä en muista, mitä se olisi. Se olisi kivempi. Ja sitten laitat tunteella sinne myöskin mustapippuria ja sitten vähän tota suolaa. Kuinka paljon haluaisit tätä sitruunakuorta? Musta tuntuu, että siitä... Sillä tunteella. Laita silleen niin kuin rakastunut kokki. Rakastunut kokki laittaa, joo. Eli sitruunaa, laittaako se paljon vai vähän? pitää hakea tämä kokkitunteet sanakirjausta. Me puhuttiin niistä tuotisselosteista ja muista. Ja yksi semmoinen jännä piirre on sitten nämä viherväittämät. Et esimerkiksi nyt kun olin siellä Alkossa, niin siellähän on tosi paljon niinku niitä sellaisia ympäristöystävällinen niinku niitä on liuta erilaisia joka toisessa melkein. Ja sitten mä kysyin niinku sit myyjältä, että mitä tämä tarkoittaa, niin sanoi, että no se voi tarkoittaa mitä vaan, että esimerkiksi sitä, että se onkin muovipullo tai että se on tehty jostain kierrätetystä jutusta tölkki tai sit kun on paperitölkki, niin sitten sen voi pistää kierrätykseen tai muuta. Eli se ei välttämättä tarkoitakaan sit niinku juurikaan sellaista kummempaa, koska kyllähän esimerkiksi viinipulloja niin hyöty käytetään mehujen säilömisessä tai muussa. Oletko aatte nähnyt tämmöisiä näitä viherväittämiä ja oletko pohtinut, että onko niissä, kuinka tosta ne on yleensä? No joo, kyllähän niitä sitten niinku monella tasolla, että on niinku tavallaan jo itsessään on sellaisia merkintöjä. Ja sitten mitä niinku isompi avaruus ja viidakko niitä merkintöjä on, sitä vaikeammaksi se tulee niinku arvioida, että mitä siinä on taustalla ja mikä se oikeasti on. Ja sitten tietysti on erikseen vielä se, että miten vaikka sit markkinoidaan tuotteet. Mutta olisi niinku helpoin, että se on mahdollisimman selvää, että tietää mitä ostaa. Muuten on kuluttajan valta aika vaikea käyttää tätä preferenssejä. Mutta mä mietin kans yksi mitä on, niin jossain vaiheessa oli ainakin, kun tulee syötyä kalaa, niin niissä oli aika villisti kaiken näköisiä merkintöjä aina, että miten se on ekologista ja miten ei. Ja sitten, että siinä tietysti sellaiset sertifikaatiot, jotka on niin valtavirtaa, tai siis silleen, että niillä on tietty status, niin on niin kuin tärkeitä juuri sen takia, että tietää sitten, mitä saa. Kyllä. Niissä pitää olla jotain niin kuin, tavallaan noissa merkinnöissä, jotain niin kuin oikeasti se substanssia takana. Ne ei ole vaan tämmöisiä, että yritetään väittää jotakin, vaan että ne on niin kuin luotettavia ja siihen suuntaan on pakko mennä. Niin sä voit laittaa ne ihan siihen laudalle ne leivät. Ja sit survot sinne niin paljon kuin ikinä näihin levittelet näin ja laitat tota kamaa sinne väliin. Ihan näin
pikkulusikoilla, niin... Nyt pitää kyllä vähän hakea, siis tänne väliin. Homma. Juu, kaikkiin väliin vaan survot niin paljon, kun mahtuu. Niin. Mutta siis toi pointti just, että luotettavuus se on niinku kaiken ajan on, että jos nyt pystyy luottaa siihen, että niihin merkintöihin sekä niinku, niin siitähän se koko homma niinku, siihen se perustuu. Niin, no tossa tullaan kyllä muuten vielä sellaiseen aiheeseen, että niinku merkintöjen luottamiseen tai muuhun, mutta ylipäätänsäkin niinku tavaroiden kestävyyteen. Et niinku, jos miettii ympäristöteemoina, niin mennään vielä enemmän. Mitä me ollaan oikein käymässä. Eli tämä tuotteiden kestävinen tai kestävyys, että esimerkiksi kännykät, niin johan niissä niin kuin akut loppuu 2 vuodessa tai ylipäätänsäkin. Mitä muita esimerkkejä meillä nyt voisi olla? Ja meilläkin on aika sellainen tyypillisesti tulee tämmöisiä yhteydenottoja, kun joku sanoo, että minun vanha pesukoneeni kesti vaikka 10 vuotta tai 15 vuotta. Ja nyt kestää ja vuoden. Nyt kestää niin, vuoden pari. Ja, ja tämä niin se ärsyttää ihmisiä, se ärsyttää kuluttajia ja sitä pidetään myös tosi epäekologisena. Ja sitten kun sä yrität korjata jotain, niin se yleensä ne korjauskustannukset on kalliimmat kuin uuden koneen ostaminen. Juuri näin. Niin, eihän tämä voi olla ihan kestävää millään tavalla. Että siksi varmaan se olennainen kysymys tuleekin, että miten me saadaan nimenomaan tuotteessa niin kestäviä, että ne ei mene tällainen vuoden jälkeen rikki. Tai ja sitten toisaalta, miten me saadaan korjauspalvelut niin helpoksi saavutettaviksi ja toisaalta sen verran edullisiksi, niin. että siinä on jotain järkeä. Onneksi toisaalta tässä korjauspalveluissa, että jos tosiaan kotona tehdään se työ, se korjaus, niin silloinhan voi olla kotitalousvähennystä hyödyttää, jos se on sellainen kotona tehtävä korjaus. Niin. Joo, toi on siis semmoinen, tavallaan se herättää myös siinä määrin toivoa, että jos ajattelee, että meillä on aika valtavia globaaleja haasteita, että pitäisi ratkoa ja tehdä niin kuin elämästä kestävämpää, niin, no. Et meillä on paljon sellaista just tällä saralla, missä niinku kenenkään elämänlaatu ei kärsi siitä, että tuotteet on kestävämpiä ja parempia. Ja siinä on niinku tavallaan semmoista niin sanotusti matalalla roikkuvaa hedelmää sen suhteen. Et en ole tavannut niinku pääsääntöisesti ketään, joka vaikka haluaisi ostaa uuden pyykinpesukoneen 2 vuoden välein tai jotain tällaista. Että, kyllä. Se on ihan semmoinen juttu, jossa kaikki voittaa, kun siitä tehdään, tehdään parempaa ja tietysti materiaalien käyttö tehostuu ja muuta. No. Mutta joo, siinä tietysti se, että on niin kuin oikeus korjata tuotteet ja tuotteet suunnitellaan sellaiseksi, että niitä pystyy korjaamaan ja toisaalta ne kestää. Niin, mutta mistä se löytyy niin kuin tietoa? Että joskus tuntuu, että on vähän niin kuin epätietoisuutta siitä, että mitä kaikkea voi korjata. Mm. Kyllä. Ja sen takia, että esimerkiksi Ranskassa on otettu käyttöön tämmöinen, puhutaan tämmöistä korjattavuusindeksistä, joka on siis merkki tuotteessa, kun sä ostat sen, niin siinä on tavallaan tämmöinen vähän niin kuin skaala, että jos on hyvin helppo korjata, niin siellä on tietty merkintä ja se on myös semmoinen, mitä varmaan voisi harkita, että voisiko sitä laajemmin ottaa käyttöön ja mitkälaisia kokemuksia siitä Ranskan mallista on. Okei, onko se Ranskassa pitkä ollut? Kuulostaa tämmöisen kiinnostavalta lähdöltä tähän. Joo, hallitusohjelman tavoitteeksi. Kyllä, niin. Kyllä. Tässä voisi varmaan sen selvittäminen, että voitaisiko hyödyttää ja niin ottaa käyttöön, sopisiko se Suomeen, miksei sovi. Nämä on aika samantyyppisiä kysymyksiä. Me ollaan hyvin tuolta saatu tehtyä melkein kaikki meille, jotka on tekemistä näin. No, sitten ajatu, kun odotellaan jo viiniin. Me itse olen liikennepoliitikko aamusta iltaan ja viikosta toiseen, oikeastaan tämä liikenteen vihreä siirtyminen on niinku äärimmäisen joka hetkinen teema. Niinku, liikennepolitiikka on nykyisin mahdotonta tehdä, ettei siihen liity jotenkin oleellisesti myöskin nämä ympäristötavoitteet. No on se tärkeä teema, koska kyllähän se tietysti ilmastopäästöjen leikkaaminen on niinku kaiken kattava ja yksi paikka, missä niitä syntyy, on liikenne. Ja se on tietysti taas osa. Nimenomaan siinä painosanaa siirtymä, että sehän ei ole niin kuin päivähomma. Että se on iso, ja kuitenkin ajoneuvokanta on sellaista, että niillä tovi ajetaan ja isoja hankintoja, niin se ei nyt ihan hetkessä tapahdu. Mutta siinä on tietysti monta keinoa, että on ihan sit sitä, että siellä missä se on mahdollista, niin korvaa autoilu, pyöräily, kävely julkisella. No on ihan selvää, että esimerkiksi joukkoliikenne vaatii niitä joukkoja, että ihan joka paikassa ei onnistu. Kaikilta ei fillari kuulija ja sitten tullaan siihen autokannan
vähäpäästöiseen sähköä, kaasua. Sähkö se nyt on tietysti voittava kortti tässä pidemmän aikaa, mutta siinä on niin kuin hyvä tiedostaa se, että se hinta siinä on nopeasti, vaikka se on investointiluonteinen sikäli, että sehän niin kuin on halvempi ajaa sitten käytössä, mutta se ei ihan hetkessä tapahdu, pitää kestää hetki, että tarjonta paranee ja sitten tulee käytettyä markkinoille ja tälleen, että pitää niin kuin huolehtia musta siitä, että se on niin kuin mahdollinen myös ihmisille kotitalouksille siirtymään. Mutta mitä sä sanoisit tähän oikeudenmukaisuuskysymykseen, mistä ihmiset paljon juuri ottaa yhteyttä, että tuetaan vaan näitä rikkaita? Niin, sehän niin kuin periaatteessa tuki hankitettuja sähköautoja, niin kyllähän niistä tulee sitä kritiikkiä ja ei sinänsä oikeutettu, että se on tavallaan niin kuin, lähtökohtaisesti tuetaan siinä kohtaa aika ostovoimasta porukkaa, mutta sitten se ajatus toki on siinä, että ne sitten valuu sieltä käytettyinä ja siitä hyötyy sitten niin kuin ennen pitkään kaikki, mutta se on juuri se, että eihän se niin kuin tukimuotona auta tai se ottaa aikansa, että se puree. Nythän meillä on valmistelussa sitten tämä energiaomavaraisuuslaina ja se ajattelu siitä, no niin, että... eli siis ylipäänsä se, että valtio auttaisi siinä lainottamaan erilaisia, vähän ei välttämättä pelkästään liikenteeseen tai latauspisteeseen, mutta lainottamalla ikään kuin tukee tätä siirtymää, koska monestihan se on nimenomaan, että ne on vähän niin kuin investointeja. Niin. Tämä oli mielenkiintoinen tämä vihreiden aloite, ilmeisesti tuliko se teidän puoluekokouksessa 100 euroa kuussa. Niin, energiaraha, eli siis ajatus siitä, että energiakustannukset, kun ne nousee polttoaineen osalta erityisesti, niin kyllähän ne koviten kohtelee sitten harvaan asutulla alueella asuvia ihmisiä, jotka on sen oman auton varassa helposti ja hyvin riippuvaisi siitä, että ei tavallaan pysty nopeasti jotenkin korvaa sitä käyttöä. Niin sitten tavallaan olisi semmoista täsmätukea, joka olisi mahdollisimman tehokasta tavallaan siihen energiahinnan nousuun ja kuitenkin säilyttäisi samaan aikaan kannustimen siihen, että jos pystyy tekemään niitä, jos on mahdollisuus vähentää autoilua tai korvata sitä jollain muulla liikkumavuudella tai näin, niin se ei niin kuin poista, se raha olisi silti sama. Koska silloinhan se niin kuin jatkaisi edelleen, että se kannattaa tehdä, vaikka saakin tukea siihen sinänsä vaikeaan tilanteeseen. Täältä. Leittauskondikseen tuolla ylimääräistä pois ja sitten otan tästä upeasta tuotoksesta kuvan. Niin, että kattokaa mitä minä olen tehnyt. Niin, just, melkein itse. Sunan kanssa keittiössä. Kyllä. Hashtag. No onpas. Äiti muisti sanoa, että sitten kun maistaa, pitää muistaa sanoa. Okei, okay. No kyllä tämä on. Niin. Tämä kyllä pöllin teidän. No niin, se on hyvä juttu ja se on helppo, vaikka se on vähän sotkunen tehessään niin kuin siinä kohtaa, kun niitä täyttää, mutta muuten se on kiva. No niin, nyt syyä tässä kuumassa helteessä, niin sorpetit tähän taustalle. Saa tietenkin, taisi tarkoituskin. Kippis tämäkin. No niin, kippis teillä on tällä. No niin, tämä on hyvä. Nyt. Raikas loppu. Kylmä tekee hyvää. Kyllä. No onpa raikasta. Ja ajatelkaa pelkkää mansikkaa, kyllä, sitruunaa ja sokeria, kyllä, ja vettä. Suosittelen. Mut nyt me jäädään syömään tänne jälkiruokaa ja kiitän Attea. Ihanaa, kun olit keittiössä. Tää oli kolmas ihanaa, kun sanoin tän keissin aikana. Ja siellä kokeilkaa reseptejä, kokkailkaa yhdessä ja muistakaa, että kokkaillessa niin voi puhua myös erilaisia asioita, vaikka politiikkaa. Politiikkaa tai kuluttamiseen liittyvistä asioista, kyllä, koska mitä enemmän tämä ruoanlaitto kuluttajaliitonkin teemoihin liittyy ja siksihän tätä kuluttajaliiton kanssa tehdäänkin. Ja kuluttajaliitolla on myös paljon muuta, muun muassa asumiseen ja elämiseen liittyviä asioita, lakimiesneuvontaa, jota saat kuluttajaliittoon liittymällä. Ja toivottavasti innostut myöskin mukaan tulemaan ja, kyllä, eikä unohdeta Etelä-Karjalan kuluttajia. Kyllä, ja mukaan pääsee liittymällä Etelä-Karjalan kuluttajan jäseneksi ja 15 euroa vuodessa jäsenmaksu ja sillä saa esimerkiksi juuri tämä sun mainitsemaa lakimiesneuvontaa ja monia muita jäsenetuja. Tervetuloa mukaan. Paljon kiitoksia. Yes, kiitos. Kiitos paljon. Kiitos.